Joo, eli tosta noin kaksi pulttia irti ja sitten tuosta ylempää, mitkä on tuossa tulipellissä kiinni, niin ne irti ja sitten pujotan ton konehuoneen puolelta täältä läpi ja ulos. No ei otettu tosta irti ja täältähän nyt tulee toi kaasuvaijeri sitten tuolta konehuoneen puolelta. Se pujotetaan vaan tuolta sitten pois. No niin. Tässä olisi meillä vakio kaasupoljen. Siitä lähtee vaijeri tosiaan tonne kaasuläpälle. Noin. Se on siitä irti ja sitten letkuja käytännössä vielä tuolta napata pois. Siitä vanha mötikkä irti. Tässähän on meillä sitten uusi, joka tulee siihen tilalle sitten. Ja täältä nyt sitten vakio sytytysjohdat ja sytytyspuolat pois. Heitetään ne tonne jemmaa. Siitä lähti ne ja siihen tulee uudet sitten tilalle. Noin. Ne tulee tohon sitten riviin kaikki 6 kappaletta ja sitten liittimet on näillä ja sitten EQ kytketään, niin siihen tulee sitten johtosarja näillä sytytyspuolilla. Ne auki paikkansa siihen. Mä tulin nyt tänne Desing Tapein toimipisteellä. Mä tulin hakemaan ne vanteet, mitkä kiillotettiin ja pinnotettiin. Ja katsotaan, minkälaista jälkeä äijät sai aikaiseksi. Joo, eli vanteet oli tosiaan ihan hapettuneet mulla viime kerrasta, kun ne ennen kuin tänne toin. Ja nyt nämä on kiillotettu tosta kokonaan ja siellä nanopinnote kanssa päällä. Näyttää oikein hyvältä. Nää seuraavaksi roudat tonne auto kyytiin ja viedät tonne säilöön. Kevät ja kesä lähestyy, niin saadaan auto alle. Joo, nyt on vanteet kyydissä ja jos on mielessä, että tarvii jotain uusia vanteita niin pinnottaa tai just maalattuja, niin ne onnistuu oikeasti täällä ja suosittelen ehdottomasti, niin saatte siihen kunnon pinnan päälle ja ei se lika sitten tartu niin hyvin siihen pintaan ja se on helppo sitten huudella ja putsata. Ikkunoiden tummennukset onnistuu kans täällä, että Helsingin alueella tai Uudenmaan alueella, niin tervetuloa äijät hoitaa. Mä lähden nyt himaa päin, nyt on lauantai, pitää valmistautua huomiseen lätkämatsiin, 6 herätä ja katsoa kuinka Suomen käy. Siitä lähti sitten imusarja irti ja se on siinä. Ja tässä tätä moottorin vakiojohtosarjaa ja tää tulee kokonaisuudessaan pois ja uutta tulee sitten tilalle. Jatketaan tän parissa toiste. Kello rupeaa olemaan kohta jo 12:30, niin mä lopetan nyt hommat tähän ja menen nukkumaan ja jatketaan tän parissa sitten taas. Joo, täällä sisältä nyt hanskalokera purettu ja liittimiin ja moottoriohjaalaite ja moottoriohjaalaite sijaitsee tuolla radion soittimen alapuolella täältä apparipuolelta telinä irti parilla pultilla ja liittimet sieltä vekee ja nyt käytännössä täällä on mulla sitten toi johtosarja ja täältä mä vedän sen johtosarja sitten ulos eli tuolta noi liittimet pujottaa läpi. Noin. Sieltähän se tulikin. Ja moottorin orkkisjohtosarja on sitten irrotettu. No niin. Täällähän sitten näyttää tyhjältä siltä osin. Ja tosiaan maksia kun reissi kun tulee, niin siihen tulee sitten oma johtosarja ja sitten kaikki liittimet siihen ja laittaa kaikki skulaamaan sitä mukaan sitten.
Jahas, jahas. Voi niin, että saatu vähän lumihommia taas tehtyä. Ei oo kaikkia tehty, pakko päästä töihin. Auto kaivettu tosta lumihangesta pois. Toinen auto vielä kasassa ja tässä on vielä iltapäiväksi tekemistä. Tätä on niin paljon, että tätä ei enää pysty jemaan oikein minnekään. Mut joo, manteet nostin nyt autosta pois ja siinä ne on nyt rivissä odottamassa kevättä. Ja tosiaan anopinnatteilla on vedetty ja sitä ennen totta kai kiillotettu. Säästyi multa sitten aika paljon, aika monta tuntia, kun antoi toisen ammattilaisen tehdä nämä hommat. Kaikki ei vaan iteihin. Autotalli sen verran tehnyt kans, että tonne on villat laitettu ja tätä muovia tonne päälle ja kipsilevyt sinne tulee vielä kiinni. Hörsulkuteippiä eka tätä noin saumat ja saa sitten katon sinne valmiiksi. Nyt sunnuntaina, tämän viikon sunnuntaina, tulee ilmalämpöpumpun asennus tänne ja tsekataan sitä sitten lähemmin. Saadaan tää talliin lämpöä ja sit sen jälkeen lattia laittaa ja saadaan omaa etenään. Joi niin, tänään pitäisi tulla Mark Kakkosen korisarja ja jäädään innolla ottaa, että tuleeko sieltä oikea korisarja. Sitten lähdetään avaa sitä tuohon tyhjällä alueella ja katsotaan minkälainen setti on kyseessä. Mut mä lähden tästä nyt töihin päin, niin jatketaan. Käydään vilkaseen, nyt pitäisi olla se korisarja tullut ja mä en osaa sanoa, että onks tää nyt mun paketti, siellä on mun tiedot tossa kelmun päällä, mutta no aikaisemmin tiketit, mitkä tossa on, niin ne on jossain venäläisen kaverillissa käynyt ja katsotaan mitä se paketissa sisältyy, toivotaan, että siellä on kaikki, mitkä pitääkin olla. Todennäköisesti tää on jo seilannut jossain Venäjällä, paketit on mennyt niin ristiin kuin olla voi ja nyt se olisi loppujen lopuksi mulla, mut tsekataan. Joo, nyt ainakin tässä paketissa on niinku helmat ja puskurit ja täällä varmaan nyt jotain spoikkaa. Tää on ollut jo jossain päin maailmaa. Paketti oli ainakin sen näköinen, ettei ollut niin hyvin pakattu, mitä meikäläinen laittaa toisen menemään. Todennäköisesti tässä on nyt nää, mitä mä oon tilannut. Siellä lipat ja tässä nää. Mutta otetaan nää pois. No niin, siinä on nyt korisarja ulkona paketista ja nyt rupeaa näyttää siltä oikealta korisarjalta ja siinä on etupuskuri, sivuhelmat, takaikkunaspoikka, takaluukuspoikka ja takapuskuri. Ja näitä lähdetään sitten sovittaa autoa kiinni, kun auto saapuu. Tosi hyvän näköinen jälki on näin äkkiseltä ja katsottuna. Ainoa vaan mä veikkaan, että kuljetuksesta on nyt ottanut hittiä toi kulma. Mä veikkaan, että toi on kuljetuksen aikana jotenkin mennyt, kun toi oli aika ankarasti paketoitu tohon takaisin kasaan. Mut siinä ois korisarja. No niin, tässä samalla kun on nyt töihin menossa, niin mä tulin tähän Elekon pintakäsittelypisteellä Järvenpäähän ja imusarja menee puhallettavaksi, tuo menee puhallettavaksi, suutikisko mulla tuolla alla, sekin puhallettavaksi ja jos siihen saisi sitä violettia väriä päälle, niin jätetään nää tänne ja katsotaan sitten kun on valmiina. Mulla oli ajatus, että Breviksen siirtäisi nyt vähän niinku tähän, tälle puolelle ja sitten kun ylihuomenna tulee ilmalämpöpumpu asennus, niin se tulisi sitten tonne ylös, niin saadaan siihen sitten tilaa. Ei muuta kuin lyö auto käyntiin ja nostetaan vähän ilmaa ja vekslataan se tähän paikalleen. Joo, ei otetakaan tällä videolla tätä siirtoa. Auton akku oli ihan loppu. Se saa ladata tosiaan rauhassa täyteen. Palataan tämän parissa sitten mahdollisesti ensi videolla. Ja nyt yli huomenna tosiaan tulee se ilmalämpöpumpun asennus. Katsotaan mikä pumppu siihen sitten valikoitui ja miten se asennus käytännössä tuohon toteutuu. Mutta ei sen puoleen enempää. Me nähdään taas viikon päästä lauantaina todennäköisesti. Mutta minä kiitän, että jaksoit katsoa videon ja heitä ihmeessä peukkuu kommenttia, jos jotain jäi mielen päälle. Ja me nähdään taas viikon päästä lauantaina ja se on tältä erää. Morjes!